ilonpitoa vanhan vappuriihan julistuksen sanoin. Huomenna, jos torvet soi, on Valporin päivä. Ken tämän on unohtanut, kaivakoon esille allakkansa, sillä nyt on alkava ilonpito, joka kestää aina vapunpäivän iltaan asti. Tänä aikana olkoon tavanomainen juhliminen ankarasti kielletty ja korvatkoon sen juhlava vappurieha. Väkijuomia sisältävien astioiden hallussapito on kielletty ja siksi on hetimmiten ne kurkkuun tyhjennettävä. Nukkuminen on riehan aikana kielletty ja ken toisten vappuriehaa häiritsee, on raskauttavien asianhaarojen vallitessa tuomittava ikuiseen yrjöön. Vannokaamme yhteen ääneen. Me vannomme. Me vannomme. Kautta Tammerkosken ja Pispalan harjun. Kautta Tammerkosken ja Pispalan harjun. Unohtamatta rievää ja mustaa makkaraa. Unohtamatta rievää ja mustaa makkaraa. Näin vapun alkaessa. Näin vapun alkaessa. Että me teeskentelemättä. Että me teeskentelemättä. Heittäydymme sen vietäväksi. Heittäydymme sen vietäväksi. Häiritsemättä toisten ilonpitoa. Häiritsemättä toisten ilonpitoa. Tampereen teknisen yliopiston ylioppilaskunnan puolesta julistan nyt vappuriihan alkaneeksi. Ja seuraavaksi Tuomas Vanhanen tulee meille kertomaan jäynäkilpailun tulokset. Piikanakosken, jee! Nyt tulee jännä kakka. Ei, emme ammu tätä korttia. 1, 2. Hei vappukansa! Hei, Tuomas Vanhanen! Minä olen Tuomas tosiaan. Haluaisin nyt kutsua tänne lavalle suuren ja salanmyhkäisen jäynätuomariston edustajat, ketkä tällä hetkellä täällä ovat paikalla. Tämä istuu, joo, hyvä huuto. Tuo on piteläisten hattu. Mitä? Tässä ei ole aivan koko jäynätuomaristo, mutta on ehkä hyväkin, että osa siitä pysyy vielä lynkkaukselta salassa, jos tästä nyt joku mielensä pahoittaa. Toivottavasti ei, sillä jäynät olivat noin niin kuin kokonaisvaltaisesti tänä vuonna molemmissa sarjoissa oikein mieltä ylentäviä. Näin kokonaisuutena tarkasteltuna ei nyt puututa yksittäiskohtiin vielä. Toi vastavalojuttu ei toimi. Meillähän on siis 2 sarjaa, yleinen sarja ja fuksisarja, ja paljastamme ensin yleisen sarjan tulokset. Montako jäynää sillä on tehty? Yksi. Ei onnistuta aina. Ei. Onko se muuten vai? Sitten vähän myöhään. Ei, taisi oli kisa-aikana. Yleisessä sarjassa oli pari kappaletta erittäin loistavia jäyniä ja sitten hieman pikkunätimpää kamaa. Tietyissä tapauksissa tai yhden jäynän kohdalla sattui pieni sekaannus aikatauluissa, mutta tällä kertaa se tulkittiin kyseisen joukkueen eduksi ja heidät päästettiin mukaan kilpailuun, koska valitettavasti sääntösivuilla ei ollut aivan päivämääriä täsmälleen määriteltynä, jotenka kaikki osallistuneet ovat päässeet mukaan. Tuota ei olisi tarvinnut sanoa, mutta kiitos kuitenkin. Onko tämä äänen voimakkuus muuten ihan ok? Kuuluu, hyvä. Loistavaa. Elikkä lähdemme siitä ensinnäkin, että tänä vuonna yleisessä sarjassa meillä oli 6 jäynää. Tästä kenties osa kiittäminen on jäynäviikkoa, jolloin palautettiin tarkalleen puolet palautetuista jäynistä. Kiitoksia kaikille palauttajille. Ne oli oikein mukavia. Ja
jos nyt lähdetään ihan raakasti täältä purkamaan vyyhteä. Täällä on meillä Jäynä, joka on saanut kunniakkaan 6. tilan yleisessä jäynäsarjassa. Hiekkanen. Elikkä avatakseni hieman hiekkasten, eli teleläisten oikein jäynää, niin sieltähän löytyi isoja painavia kiviä, hiekkaa ja sitten sillä hiekoitettiin Hiukkasen kiltahuoneen oven sisäpuolelta löytyvä pieni alue Hiukkasen kiltahuoneen. Hienosti selitetty. Osa jäynätuomaristosta oli sitä mieltä, että tämä ei ole jäynä ollenkaan. Eli jos aamulla tulee töihin ja siellä on jumalaton kasa hiekkaa ja kiven murikoita pöydällä, niin tuleeko siitä nyt sitten jäynättävälle hyvä mieli, mutta ilmeisesti koska pääsivät kostamaan, niin hyvä mieli löytyi heillekin.